Hei kaikille! Tässä tulee Autodokin auton osien vaihdossa ohjeistama uusi video. Työkalut, joita tarvitset varaosan vaihdossa. Älä unohda katsoa uusia videoitamme. Ne ovat täynnä kaikkea kiinnostavaa. Muistat vain klikata tilaa painiketta ja kellon kuvaa. Lisäämme viikoittain uusia videoita. Lisätietoja saat tämän videon alla olevasta kuvauksesta. Katso linkit verkkokauppaamme kuvauksen alapuolelta, niin pääset ostamaan varaosia. Auta meitä kehittymään. Jätä kommentti. Kiitos kun katsoit. Kirjoita kommenttikenttään, oliko videosta apua. Seuraa meitä sosiaalisessa mediassa. Löydät meidät Instagramista, Facebookista ja Twitteristä. Kaikki linkit ovat kuvauksessa.